päivän jonossa. Mitä me justi oli niin makiesti unessa? Menee nauhaa ali, ei mene mitään. Herra. No tämä sisään puolesta tajuu. Ja monta kertaa. Niin, se meni ensin sieltä, se oli noussut niin korkealle, että alta mentiin sisäpuolelle. Sitten se oli mennyt niin matalaksi se nauha, niin mentiin yli. Ja sitten taas tultiin takaisin. Sitten lähdettiin. No, minä palasin monta kertaa jo takaisin siitä. Kierrättiin kautta. Aina palasin uudestaan. Pitääkö nyt panna makkara kuumittumaan? Porolihaa ei ole. On tuossa vitsi tekemään. Eikö tässä ole kärjät? On. Kyllä niin. Tiedän koiralle, kun makkarasta ei tule takaisin vietiin. Joo. Tämä on vaikka kenossa. Nyt laitettiin kuule isolla rahalla, kun Pentti sanoi, että sillä on hirveä. Jaat isolla rahaa. Eikö siinä ollut enää käri? Joo, niin vasta pitäisi olla. Vittu, tuossa pelikin jättää. Tuli niin jättää. Toivottavasti saamme toistettu. Laiva. Jaa, niin paljon tuli. On se mukava, että mennytte. No miksi te itselle sitä? Miksi te mulle saanut? Valauskuvaa, Tom! Tästä ne voittaa, mutta ei ne puhuttale, kun ne häviää. Kovasti voittaa. Se tuli ilmasta rahaa sinne eläkepinhon. Se on sen ikäinen meikäläinen, jos se kuttuu sinne. Sinne. Hää? Kohtuu. Mikko tuli johonkin. Eläkepinhon. Niin, ennenkin mainosin. Pingon pellot. Meillä virtaavin kanssa kuulun kuljiin silloin tuolla pellon pinnassa. Ei mitään. Joka meni se hirvasaha nyt siitä. Veikkauksiin. Niin. Hyvä, että tämä viina saattaa laittaa kenoon. Niin, ylempä niin. Olisi meillä 300 000 sitten ottanut sitä, se olisi tuplannut. Joo. Katteelin tuli sen verran suuri voitto. Mm. Niin, voi